aloitellaan joka tapauksessa. Tervetuloa tähän nyt kolmanteen ekosysteemikyvykkyysklinikkaan ja itse asiassa viimeiseen nyt sitten tämän webinaariklinikkasarjan osalta. Tämä on ollut mielenkiintoista keskustelua meillä näissä aikaisemmissa klinikoissa ja nyt sitten tässä kolmannessa osassa tosiaan keskitytään ehkä tähän vaikuttavuuteen vähän enemmän, että millaisia vaikutuksia tai tuloksia eri tahoille ja eri toimijoille sitten ekosysteemityössä on mahdollista odottaa ja sitten tavallaan myös sitä, että millainen merkitys sillä vaikuttavuuden johtamisella ekosysteemeissä sitten ylipäätään on. Käydään läpi näitä eri toimijoiden rooleja. Roolejakin sitten ekosysteemeissä ja asiantuntijana tuttuun tapaan MDI:ltä Laasosen Valtteri ja tällä kertaa kuullaan sitten kommenttipuheenvuoro Jyväskylän suunnalta, eli tervetuloa Leenakin sitten paikalle. Ja en mä tiedä tämän pidemmittä puheitta sitten asiaa. Valtteri, varmaan ohjeista, oliko meillä taas se työkalukin siellä käytössä, jos sinne haluaa käydä kommentoimassa ja sitten kovasti kannustan tietysti tuonne chattiin heittelemään ajatuksia. Ole hyvä. Kiitoksia Hanne-Maria ja oikein hyvää aamupäivää ja marraskuun loppua teille kaikille. Tervetuloa mukaan. Niin vaan kalenteri kääntyi joulukuulle ja tuntuu, että ainakin itsellä sivu kääntyi tuosta suoraan jostakin syyskuusta tänne joulukuulle tai kohta joulukuulle. Että nopeita on mennyt ja kolmatta viimeistä osaa tästä webinaarisarjasta viedään. Haikein mielin. Kiitos vielä Intoseinäjälle tämän webinaarisarjan järjestelyistä ja meillä on uusia henkilöitä mukana, niin paikallaan vielä varmaan kertailla lyhyesti, että mistä tässä onkaan ollut kyse ja mitä tänään on luvassa. Ja tosiaan mun nimi on Valtteri Laasonen MDI:stä. Ollaan ollut yhdessä tätä miettimässä näitä sisältöjä tähän webinaarisarjaan. Ja tuossa kerron lyhyesti vielä ohjelmasta ja mitä tänään on luvassa. Ja tosiaan kaikki nämä on tallennettu ja pyritty ennen kaikkea sitä kautta myöskin sitten tarjoamaan mahdollisuuden näihin osallistumiseen, kun tiedetään, että aikataulut on kiireisiä, niin se on sitten mahdollista palata tähänkin jälkikäteen ja kertoa kavereille, mistä nämä tallenteet sitten löytyy. Tuossa vielä tulee siihenkin linkit. Ja tuossa tuli jo chatin puolelle myöskin linkki, mitä kautta pääsee kirjailemaan omia ajatuksia, huomioita. Laitan tai kerron siitäkin vielä hetken päästä, mutta keskustelu jatkuu ekosysteemiteemoista. Webinaarisarjan kantavana ideahan on ollut tosiaan tarjota tiiviissä muodossa tietoa ja kommenttipuheenvuoroja ja syötteitä ekosysteemien kehittämisen ajankohtaisista teemoista. Ja tuossa näkyy vielä noin pari aikaisempaakin webinaaria, mitä tässä on pidetty. Käyty läpi ennen kaikkea ehkä alussa sitä innovaatiotoiminnan tilannekuvaa, näkymää ja ajureita tällaiselle laajemmalle yhteistyölle innovaatiotoiminnassa ja yhteistyön näkökulmia, motivaatiotekijöitä tai lähtökohtia, ajureita sieltä vähän eri suunnilta ja toisessa käytiin sitten enemmän ehkä näitä menestystekijöitä ja kyvykkyyksiä sitten eri toimijoille ja tänään meillä on tosiaan ilo saada mukaan Leena Martin Business Jyväskylästä ja tervetuloa vielä minunkin puolesta Leenalle, jossa vaihdettiin ajatuksia lyhyesti tätä webinaaria ennen siitä, että mä pohjustan tai draamakaari menee niin, että pohjustan itse tässä enemmänkin yleisemmin näistä ekosysteemiyhteistyön vaikuttavuuden näkökulmista ja sen ehkä johtamisen näkökulmasta ja Leena sitten ehkä kertoo terveisiä, mitä Jyväskylässä on viime aikoina tehty ja tähän aihepiiriin liittyen niitä ajatuksia, huomioita ja pyritään tosiaan jättämään loppuun aikaa vähän enemmän sitten keskustelulle myöskin, että saa kaikki kysyä ja kommentoida vielä, jolla näistä heräs kysymyksiä. Ja tuossa vielä kerran tämä Valtteri. Joo. Ei ainakaan mulle ei näy nyt, jos siellä pitäisi nyt jotakin näkyä. No hyvä, kun vielä sanoit. Mä luulin pistäneensin tuosta jo näkyviin, mutta aloitetaanpa sitten alusta, jos ei se tullutkaan. Hyvä, kun joo, tässä näkyy. Vaiheessa sanoin. Tuossa näkyy kaiken muista ja mitään ei kenellekään näy. No nyt, toivottavasti. Nyt näkyy. Hyvä. Eli tässä vielä näitä teemoja mitä aikaisemmissa ja nyt vielä tänään tarkoitus keskustella yhteisesti. Ja sinne chatin puolelle tulikin tämä
tämä osoite teille, josta voi suoraankin klikkailla, mdi.screen.io/into. Ja siellä on pari kysymystä taas siitä, että voi heittää kysymyksiä näistä pohjustuksista tai ylipäänsä, että mitä itse oivalsi tai mitä ajatuksia herätti. Ja sitten ehkä vielä siitä, että mistä olisi halunnut kuulla enemmän tai vielä tässä keskustella sitten tuossa loppukeskusteluosiossa, niin jättäkää rohkeasti sinne kommentteja, ajatuksia näistä sitten tarkemmin. Ja mitä tänään sitten vielä tässä seuraavan puolen tunnin aikana luvassa, niin tosiaan kahteen teemaan liittyen oli ajatus rakentaa tätä webinaarin sisältöä. Eli ensinnäkin vähän siitä, että kun viimeksi katsottiin ekosysteemien toimintaa ja kyvykkyyksiä, mitä tämä ekosysteemiyhteistyö eri toimijoilta tarkoittaa, ja tänään sitten ehkä enemmänkin siihen, että mitä se vaikuttavuus pitääkään sisällään, mitä se on tällaisessa monitoimijaisessa yhteistyössä eri tahoille, ja sitten pureudutaan vielä siihen, että voiko tätä vaikuttavuutta johtaa, ja jos voi, niin ehkä miten ja minkälaisia ajatuksia se sitten herättää. Ja jos lähdetään liikkeelle tästä vaikuttavuuden näkökulmista, anteeksi vielä hieman flunssaa jäljellä, niin kaikuu vielä yskä hieman linjojenkin päähän, mutta tästä vaikuttavuuden näkökulmasta eri tahoille, niin ensin peruskäsittelyistä ja määrittelyistä liikkeelle, mitä vaikuttavuus tarkoittaa, niin ehkä se klassinen esimerkki vaikutuksista on ylipäänsä se, että se on muutosta, jonka tarkasteltava toiminta tai muu tarkasteltava tekijä aiheuttaa joko yksin tai yhdessä. Ja ehkä tässä voidaan ajatella vaikka lääketieteestä, että joku lääke tai hoito ja sen aikaansaama muutos potilaassa, mutta kun puhutaan siitä vaikuttavuudesta, niin puhutaan taas hieman laajemmasta vaikutusten joukosta, eli tyyliin hyvinvoinnin paranemisesta tai hyvinvoinnin tuottamisesta laajemmin, että tässä on ehkä se ero niin kuin vaikutuksen ja vaikuttavuuden näkökulmassa. Ja sitten ennen kaikkea, kun nykyään puhutaan hyvin paljon siitä yhteiskunnallisesta vaikuttavuudesta, niin usein viitataankin siihen, että kyse on nimenomaan yhteiskunnasta tavoiteltu laaja muutos ja silloin katsottava sitä pitkällä aikajänteellä, ehkä enemmänkin tällaista yhteiskunnallisen hyödyn näkökulmaa. Ja Katri Vata ja Sitrasta onkin osuvasti todennut, että vaikuttavuudessa on lopulta kyse siitä, mikä on arvokasta ja tavoiteltavaa ja miten siihen päästään. Eli ehkä näistä lähtökohdista puhutaan aika niin kuin laajasta ja haastavasta ilmiöstä, kun puhutaan vielä niin kuin ekosysteemeistä ja niiden vaikuttavuuden tarkastelusta, niin siihen on lähestyttävä ehkä niin kuin hyvin monelta kantilta sitä, että mitä se on ja mitä se eri toimijoille sitten tarkoittaa. Ja siihen tässä oli ajatus pureutua seuraavaksi vähän eri tulokulmista. Eli tämä tuokin meidät siihen innovaatiotoiminnan ja ekosysteemien pariin, jolloin vaikuttavuus on aina tosiaan näkökulmakysymys. Tässä näkyy esimerkkejä siitä, mitä innovaatiotoiminnan vaikuttavuudella perimmiltään tarkoittaa yrityksille tai voi tarkoittaa yrityksille ja vastaavasti myöskin sille yhteiskunnan näkökulmasta. Eli jos ajatellaan yksittäistä yritystä, niin yleensä innovaatiotoiminnalla voidaan tähdätä siihen, että pystytään vastaamaan paremmin niihin muuttuviin asiakastarpeisiin. Toisaalta ehkä siihen, että sitä tuoteportfoliota on tarpeen uudistaa ja erottautua paremmin kilpailijoista. Tai ylipäänsä siihen, että ala on murroksessa ja on pakko mukautua ja sopeutua siihen meneillään olevaan murrokseen. Ja nämä yhdessä, niin kuin ehkä se kaikkein perimmäinen ajatus tietenkin siellä yrityksille on se kestävä, kannattava liiketoiminta ja kilpailukyvyn paraneminen ja ylläpitäminen. Mutta kun tästä tullaan sitten taas siihen yhteiskunnan näkökulmaan, niin perspektiivi ja katsantakanta on hieman erilainen, että ehkä se lähtee enemmän siitä, mihinkä toi yritysten näkökulma jää, eli ennen kaikkea tietysti siitä, että tällaisen innovaatiotoiminnan vahvistamisen kautta saadaan kansainvälisesti menestyviä innovaatioita, jonka kautta myöskin tuottavuus yhteiskunnassa yrityksissä kasvaa, ja sitä kautta saadaan taloutta ja työllisyyttä vauhtiin, ja sitä kautta ehkä enemmänkin se perimmäinen kysymys on sitten yhteiskunnallisen vaikuttavuuden näkökulmasta se, että kansalaisten hyvinvointi
lisääntyy. Ja tässä on ehkä se niin kuin, perimmäinen ero tässä, että kun vaikuttavuutta tarkastellaan yksittäisen toimijan tai sitten yhteiskunnan näkökulmasta, niin se on vähän erityyppinen. Ja vielä ehkä siihen lähtökohtiin ja näkökulmiin yhteiskunnan näkökulmasta tosiaan se innovaatiotoiminnan vaikuttavuus voidaan ylipäätään katsoa kolmesta näkökulmasta. Tässä taulukossa on pyritty sitä vähän jäsentämään näihin kirveillä väistään näihin näkökulmiin, eli jos lähtee vielä siitä, että historiassa, että ennen öljykriisiä tyyliin vuoden 1970 ennen, niin vallalla oli vielä ajatus, että markkinat kyllä hoitaa asiat ja julkisen sektorin ei tule puuttua markkinoiden toimintaan ja innovaatiotoimintaan erityisesti, mutta ehkä tämän hitaan talouskasvun myötä sitten kuitenkin huomattiin, että ei kyllä pidä paikkaansa. Ja julkista sektoria tarvitaan monissakin kohdin korjaamaan tällaisia markkinahäiriöitä. Tarvitaan erilaisia yritystason ja tutkimuksen kannusteita, jotta se tieto leviää vahvemmin ja saadaan uudistettua talouden rakenteita. Tässä vähän eri taasen siitä, että mitä se on niin kuin mikrotasolla yritysten näkökulmasta tai makrotasolla sitten, ehkä enemmän niin kuin koko yhteiskunnan näkökulmasta. Ja tästä ehkä vielä sitten ajatus kehittyi tuossa 90-luvulla. Ja yleisty näkemys siitä, että tarvitaan vielä tukea eri toimijoiden välille ja erilaisia välittäjätoimijoita, rakenteita siihen, että saadaan innovaatiojärjestelmä laajemmin toimimaan ja huomio kohdistuu ylipäänsä siihen, että tieto ja innovaatiot leviää yhteiskunnassa ja niitä otetaan käyttöön ja myöskin nämä rakenteet niin sanotusti toimii, eli huomio kiinnittyy hyvin pitkälti erilaisiin palveluihin, että miten saadaan yhteistyötä eri toimijoiden välille. Ja nyt sitten ehkä viimeisimmäksi kaikkein suurin huomio, mistä tässä ehkä 2010-luvullakin on puhuttu, on se, että ei ne markkinat yksin hoida myöskään tämmöisiä laajoja yhteiskunnallisia siirtymiä, eli tarvetta vaikka siinä korjata suuntaa, että miten kestävää yhteiskuntaa rakennetaan niin taloudellisesti kuin ympäristöllisesti, että sosiaalisesti. Ja tässä tarvitaan ennen kaikkea sitä yhteistä suuntaamista, koordinaatiota siitä, että näihin asioihin voidaan laajemmin vaikuttaa. Mikään yksittäinen teknologinen ratkaisu ei välttämättä sitä suuntaa korjaa, vaan pikemminkin voi toimia siinä apuna, mutta tällaiselle yhteiselle suunnan määrittämiselle ja näiden haasteiden ratkaisemiselle on iso yhteinen tarve. Ja jos tähän tuodaankin juuri se näkökulma, että miten ekosysteemit sitten tähän kaikkeen liittyy mistä silloin puhutaan ekosysteemien merkityksestä, niin tulee ennen kaikkea siinä esille, että ylipäänsä se TK-yhteistyö ja panostukset lisääntyy, ne on kannattavia tehdä. Eli sillä tavalla niin kuin tällä ekosysteemiyhteistyöllä vaikuttavuuden näkökulma on ennen kaikkea siinä, että saadaan kasvatettua laajemmin niitä panostuksia ja huomiota siihen ehkä siihen, että miten ne voisivat olla kannattavia yksittäisten toimijoidenkin näkökulmasta. Ja toisaalta vielä siihen niin kuin resurssien ja osaamisen yhdistämiseen, eli tähän ehkä avoimempaan innovaatiotoiminnan näkökulmaan on se keskeinen huomio ja vaikuttavuuden näkökulma. Ja juuri ehkä tämä viimeisin ennen kaikkea on tullut tässä esille, että pystytään näihin laajempiin yhteiskuntaa hyödyttäviin innovaatioihin panostaa yhdessä yhä vahvemmin ja suuntaamaan niitä isompia muutoksia, kun asioita tehdään yhdessä. Eli nämä on ehkä niitä niin kuin vaikuttavuuden näkökulmia ja lähtökohtia, kun tästä ekosysteemiyhteistyöstä puhutaan. No toisaalta on tietysti tärkeää tunnistaa, että eri organisaatiot hakee siltä yhteistyöltä eri asioita, mutta se, missä näillä tosiaan ekosysteemeillä merkitys nousee erityisen tärkeäksi, on tunnistettavissa erityisesti juuri nämä kolme, mitkä tässä näkyy mukaillen tuolta Valkokarin, Hyytisen ja Kutilahden Jeltin ekosysteemioppaasta, niin sielläkin nostetaan ihan hyvin esille samantyyppisiä asioita, eli ennen kaikkea ehkä huomio kohdistuu siihen elinkeinoelämälle relevanttiin osaamiseen, tutkimustulosten jatkojalostamiseen, yhteiskunnallisten haasteiden ratkaisuun ja sitten myöskin tähän TKI-toiminnan kansainvälisyyteen, mitä ehkä näitä niin kuin, ennen kaikkea haetaan ja mihinkä se vaikuttavuuden huomio kohdistuu.
esimerkiksi tutkimuskehittämistoimija toimii tietysti sen uuden osaamisen luojina ja silloin se vaikuttavuuden näkökulmaan, että laajan ja kohdennetun tällaisen yhteistyön kautta niillä tutkimustuloksilla voidaan ratkaista parhaimmillaan yritysten ja yhteiskunnan merkittäviä haasteita. Ja yrityksille taas sitten tietysti se, että ne on niitä osaamisen hyödyntäjiä ja vaikuttavuuden näkökulmaa tietysti se, että ylipäänsä voidaan vahvistaa tai saada vahvistettua yritysten osaamista ja niitä TKI-kyvykkyyksiä, voidaan tunnistaa uusia markkinoita, relevantteja kumppaneita saada sillä tavalla niin kuin uusia markkina-avauksia tai sitä kansainvälistä liiketoimintaakin paremmin vauhtiin. Ja julkisten toimijoiden intressinä tai tietenkin lähtökohtana on se, että toimivat usein tosiaan mahdollistajina tai verkottajina ja välittäjinä näissä ja silloin se vaikuttavuuden näkökulma on tietysti se, että markkinat tai teollisuus uudistuu, työllisyys kasvaa ja saadaan niitä vaikkapa uusia investointeja houkuteltua Suomeen tai vientiä kasvuun. Eli näkökulma on hieman aina erilainen, mutta ehkä se tärkeä katsoa, miten nämä tangeeraa nämä eri toimijoiden intressit ja mistä niissä lopulta on kyse, koska ehkä se kaikkein isoin kysymys liittyy juuri tässäkin siihen nimenomaan vaikuttavuuteen ja myöhemmin, kun puhutaan siitä vaikuttavuuden johtamisesta, että nämä toimijoiden tavoitteet ja päätöksenteot, aikajänteet on hyvin erilaisia ja siksi ehkä tällainen niin kuin vaikuttavuuden tarkastelu tällaisena ketjuna tai vaikutuspolkuina on ihan mielenkiintoinen ja sillä tavalla niin kuin eri toimijoiden näkökulmia hyvin avaava. Eli puhutaan myös tällaista panos, toiminta, tulos, vaikutusketjusta, jolloin lähdetään sieltä niin kuin eri toimijoiden panoksista ja toiminnasta liikkeelle siitä syntyviin tuloksiin ja vaikutuksiin ja sitä kautta siihen laajempaan vaikuttavuuteen. Eli tähän jää yleensä se melkoinen kuilu siitä, että miten se toiminta johtaa lopulta niihin vaikutuksiin. Ja tämä on yleensä tällaisessa ekosysteemiyhteistyössä hankala hahmottaa, ellei sitä yhdessä pureta auki. Ja tietenkin niin kuin se, ensinnäkin se päämäärä, jos ei se ole selvillä, että mitä se eri toimijoille on, niin tätä on hyvin hankala tällaista ekosysteemiyhteistyötäkään yhdessä johtaa tai tehdä asioita yhdessä, jos ei niitä tunnisteta. Ja siksi se ymmärryksen luominen tästä vaikutuspoluista tai niistä tavoitteista on ensinnäkin tärkeää. Ja vaikka tietenkin se on eri toimijoiden näkökulma hyvin erilainen, niin ehkä tällaisten vaikutuspolkujen kautta hahmottaminen on kuitenkin se hyvä lähtökohta sille yhteisten intressien löytämiselle ja niiden se toiminnan ja lopullisten päämäärien välisen kuilun niin kuin umpeen kuromiseksi. Ja tietenkin tämä ehkä edellyttää niitä niin kuin erityispiirteiden tunnistamista ja erilaisten lähtökohtien huomioimista ja niin, että nämä ajalliset tavoitteetkin siellä voidaan sitten yhdessä tunnistaa, mitä syntyy sitten sen yhteistyön seurauksena tai tuloksina. No, muutama esimerkki siitä, että miten tätä vaikuttavuutta eri tällaiset niin kuin ekosysteemit on sitten purkaneet itse auki tässä yhdelle kuvalle vaan koottuna Akatemian lippulaivan rahoituksella rakentunut yhteistyökokonaisuus nimeltään Suomen tekoälykeskus. Ja tässä on mielestäni ihan mainio esimerkki siitä, miten hyvin sitten myöskin sitä niin kuin vaikuttavuutta voidaan purkaa auki ja sitä yhteistä tekemistä ja tavasta hahmottaa myöskin niitä yhteistyön vaikutuksia. Eli tietenkin se ensimmäinen liittyy siihen, että niin kuin jo eri toimijoiden kesken on tunnistettu tällainen yhteinen päämäärä. Tässä se tarkoittaa sitä, että kehittää tekoälyä, joka pystyy sekä oppimaan että suunnittelemaan, toimii yhteistyössä ihmisten monimutkaisten ongelmien ratkaisemiseksi. Eli vähän eri näkökulmasta sitä niin kuin tekoälyn kehittämistä viedä yhdessä eri toimijoiden kanssa eteenpäin ja tunnistaa niitä sovelluskohteita. Ja tosiaan siellä on aika niin kuin, toki
tiettyjä edellytyksiä tulee jo sen akatemian lippulaivarahoituksen kautta, minkälainen rakenne siellä on taustalla tavoitteellista tutkimusohjelmista, mutta sen ympärille rakentunut myöskin sitten se laajempi asiantuntijayhteisö ja erilaisia tapoja tehdä yhteistyötä niin yritysten kanssa, julkissektorin toimijoiden kanssa kuin muidenkin tahojen kanssa viedä näitä asioita eteenpäin ja myöskin kansainvälistä yhteistyötä rakentaa näiden asioiden ympärille. Eli kokoaa hyvinkin laajalti korkeakoulujen, teollisuuden ja julkisen sektorin huippuja ratkaisemaan niitä ongelmia tekoälyn avulla. Ja kun tästä vaikuttavuudesta puhutaan, niin siinä ehkä se mielenkiintoinen tapa juuri tällä FKilla on hahmottaa sitä näiden vaikuttavuustarinoiden kautta. Eli sen lisäksi, että tietysti tässä niin kuin lähtökohtana on niin kuin tieteellinen vaikuttavuus, niin myöskin sitten sitä tarinaa pyritty purkamaan auki niin taloudellisen vaikuttavuuden, yhteiskunnallisen vaikuttavuuden, koulutuksellisenkin vaikuttavuuden näkökulmasta ja tällaisten tarinoiden avulla. Siellä on hyvin, hyvin kuvattu jo heidän nettisivuillaankin tuota sitä yhteistä tekemistä ja kiinnostavasti ehkä siitä, että mitä sen yhteistyön tuloksena on syntynyt, jotta siitä saa paremmin kiinni tällaista monitoimijaisesta kokonaisuudesta. Eli on näitä yritysten kanssa rakennettuja tietysti tutkimusprojekteja, mutta vähän pidempiaikaisia yhteistyömalleja muun muassa Nvidian kanssa ja kehitetty sitä laajemmin, sitä niitä sovelluskohteita tekoälyn osalta. Ja tosiaan laadittu tällaisia pidempiaikaisia sopimuksia, nyt vaikkapa Metson ja kumppaneiden kanssa lähdetty miettimään tekoälyratkaisuja energiatehokkuuden, kestävyyden ja raaka-aineiden laadun parantamiselle kaivosteollisuudessa. Ja sitten myöskin näitä ihan laaja-alaisesti aika hyviä esimerkkejä, vaikka toi tekoälyn etiikka tai sitten tämä Elements of AI ehkä on hyvin monelle tuttu jo siitä, että saatu peruskurssi avoimesti tarjolle yhteistyössä erään yrityksen kanssa ja sitten tutkimuksen kanssa tuolla Helsingin yliopistosta ja sitten lisäksi vielä tekee yhdessä sitä vaikuttamista vaikkapa EU:n tekoälylainsäädäntöön, niin kaikki nämä olisi ollut aika haasteellista yksittäisen tutkimustoimijan tai yrityksen näkökulmasta, että poikinut hyvin monia erityyppisiä tarinoita, joita sitten on aika hyvin pystytty purkamaan tässä yhteistyössä auki. No, vielä yksi esimerkki, ei tarvitse tähän mennä laajemmin tai tarkemmin sisään, mutta myöskin siitä, että kun monesti edellytetään niitä mittareita ja niiden tunnistamista, että voidaan katsoa, että onko mikään värähtänyt sillä, että nyt tässä koottiin ja ollaan paljon satsattu tällaiseen yhteiseen tekemiseen, niin tässä vielä tällainen Research Alliance for Autonomous Systems yhteenliittymä, joka tuossa muutamia vuosia takaperin kokosi erityyppisiä toimijoita ratkomaan sitten näitä haasteita yhdessä miettien myöskin sitä, että mikä se heidän vaikutus elinkeinoelämään ja yhteiskuntaan ja purki sitten vielä laajemmin myöskin tätä, että saadaan Suomi houkuttelevaksi paikkana investoida ja myöskin sitten vahvistaa sitä tieteellistä tietoa ja osaamista ja heilläkin on aika hyvin jo purettu siinä lähtökohtasuunnittelussa, että mitä tämä lisäarvo on eri tahoille ja nimenomaan näiden eri näkökulmien kautta pyritty tunnistamaan keskeisimmät mittarit ja vielä se, että sen lisäksi, että on sellaisia kvantitatiivisia mittareita, niin myöskin pyritty sitä laadullista seurantaa jo lähtökohtaisesti miettimään aika systemaattisesti mukaan, että se on helpompi myöskin kommunikoida, mitä tästä yhteistyöstä sitten eri toimijat saavat. Siellä on ihan suoraan toki tällaisia perinteisempiä mittareita aktiviteeteista tai siitä rahoituksen määrän kasvusta, mutta myöskin ihan niistä tuloksista tai vaikutuksista laajemminkin sitten mietitty hyvin pitkälle sitä polkua eteenpäin. No, toinen teema, että ehditään vielä pureutua vähän tarkemmin siihen, mitä se vaikuttavuuden johtamisen näkökulma sitten voikaan olla. Ja voiko ylipäänsä tällaista monitoimijaista kokonaisuutta johtaa, niin ehkä varmaan jo tämän aikaisemman pohjustuksen perusteella arvaattekin, että ehkä tämä liittyy ennen kaikkea niihin vaikutuspolkujen hahmottamiseen ja vaikuttavuuden aktiviteetteihin sitten sitä kautta, että ehkä nämä tällaiset vaikuttavuuspolut auttaa niiden vaikeiden asioiden hahmottamisessa ja niiden
niiden mallintaminen yhdessä, että on niin kuin kaikkein tärkeintä siinä alussa tietenkin se, että mitä voidaan saavuttaa sillä laajemmalla yhteistyöllä, voidaanko ne kaikki purkaa auki vähän tarkemmin ja siten, että ne yksittäiset toimijat hahmottaa sen polun omalta kannaltaan, että miten tätä voidaan omassa organisaatiossa johtaa, mutta myöskin sitten vielä yhdessä pidemmälle. Ja ehkä tämä niin kuin perinteisempi tällainen vaikuttavuuden mallintamisen ydinajatus on juuri hahmottaa niitä loogisia vaikutuspolkuja niistä panoksista ja toimenpiteistä laajempiin vaikutuksiin ja yhteiskunnalliseen vaikuttavuuteen. Ja sitä kautta myöskin ehkä se luo sitä yhteistä tietopohjaa sille vaikutusten todentamiselle ja yhteiselle tekemiselle paremmin. Ainakin se on huomattu, että mitä paremmin se on ymmärretty, niin sitä helpommin sitä on myöskin yhdessä viedä eteenpäin ja katsoa, että ollaanko menossa oikeaan suuntaan matkan varrella. Ja tässä on kuvattu eräänlainen geneerinen malli niin kuin, mitä tarkasteltiin tuossa yhdessä valtioneuvoston kanslian tilaamassa selvityksessä. Käytiin läpi useita erityyppisiä, enemmänkin ehkä liiketoimintaekosysteemejä ja myöskin sitten sellaisia ja innovaatioekosysteemeiksi itseensä tyypitteleviä kokonaisuuksia ja ehkä siinä niin kuin hahmottui hyvin se, että niissä kaikissa, mitkä ehkä paremmin ainakin olivat hahmottaneet sen yhteisen tekemisen, niin oli hahmottanut sen laajemman, isomman tavoitteen, joka luo mahdollisuuksia vaikkapa sille markkinoiden kasvulle tai yhteiselle tekemiselle ja uudelle liiketoiminnalle ja sitä kautta päässeet sovittamaan ja kokoamaan sitä tekemistä, osaamista, kyvykkyyksiä yhteen ja rakentamaan erityyppisiä alustoja sille vaikkapa yhteiselle TKI-toiminnalle ja hahmottamaan tätä polkua sitten pidemmälle. Ja esimerkkinä nostaisin vielä ehkä niin kuin siitä, että mitä tästä voi alueellisesti olla. Tässä esimerkki vain Oulusta, jossa on tehty pitkään monipuolista yhteistyötä sitten eri tutkimustoimijoiden ja julkisen sektorin ja yritysten kesken tämän Oulun innovaatioallianssin puitteissa. Ja vähän samaa logiikkaa, sielläkin on vielä pyritty paremmin sitä vaikuttavuuspolkuja vähän eri näkökulmista nyt tunnistamaan. Ja tuossa syksyn mittaan toteutettiin sitten yhdessä VTT:n kanssa arviointi, jossa tarkasteltiin tosiaan sitä, että mikä tällaisen allianssin vaikuttavuus ja lisäarvo sitten on, niin sieltä aika paljon hahmottuu sellaiset asiat, mitä tässä tuodaan näillä niin kuin väliotsikoilla esille, eli siellä on pitkälti yhdessä pyritään sitä TKI-toimintaympäristöä kyvykkyyksiä vahvistamaan, ja sitä verkottumista ja sitten sitä yritysten toimintaympäristöä, liiketoimintaa ja sitten laajemmin tätä digitalisaatiota, kestävää kehitystä viemään yhdessä eteenpäin ja siellä on tietyt päätavoitteet, mitä he ovat itse sille toiminnalleen asettaneet, mutta myöskin se, että se polku paremmin hahmottuisi niistä toimenpiteistä, tekemisestä kohti niitä vaikutuksia, niin tosiaan tällainen polkuajattelu on siinäkin ihan toimiva tapa katsoa, että miten on pystytty luomaan edellytyksiä näiden laajempien vaikutusten synnylle. Ja ehkä se niin kuin havainto tällaista alueellisesta esimerkistä on se, että tällaisella yhteenliittymällä ennen kaikkea pystytty luomaan monipuolisia edellytyksiä tällaiselle TKI-toiminnalle ja näiden isompien tavoitteiden vahvistumiselle, mutta se haaste tietenkin liittyy siihen, että miten saadaan niin yritykset sitoutumaan ja vahvemmin mukaan tällaisiin yhteisiin toimenpiteisiin ja vielä ehkä niin kuin siinä kaupallistamisen ja skaalaamisen näkökulmassa on ne suurimmat haasteet, että pystyy sitten sekä tutkimus että se alueellinen tekeminen ja vaikkapa julkissektorin kysyntä sitten vielä vahvistamaan tällaisia tuloksia ja myöskin viemään niitä yritysten liiketoimintaa eteenpäin. Mutta lopuksi näistä vaikuttavuuspoluista ehkä takaisin siihen, että mitä se nyt sitten edellyttää, koska ne vaikutukset on monesti ja vaikuttavuus se jäävuoren näkyvin huippu ja mitä se niiden vaikutusten aikaansaaminen näissä monissakin esimerkkeissä tai mitä niitä yhdistäviä piirteitä
tosiaan siellä taustalla on, niin on tärkeää huomata, että se on eräänlainen niin kuin, kolmio siinä mielessä, että pohja lähtee sieltä yhteisen päämäärän hahmottamisesta, luottamuksesta tietysti eri toimijoiden välillä ja siinä, että saadaan motivaatiota, sitoutumista sellaiseen pitkäjänteisempään kehittämiseen ja kannusteita rakennettua sille yhteistyölle. Tämän perustan niin kuin päälle tarvitaan tietenkin niitä yhteistyötä tukevia rakenteita, foorumeita ja sitä sen päälle rakentuvia yhteisiä kokeiluita tai toimintaa ja vasta sitten päästään niihin niin kuin näkyviin vaikutuksiin ja oikeastaan sitä voidaan niin kuin luonnehtia sitä varsinaista tekemistä niin kuin sekä strategisella että operatiivisella tasolla. Ja mitä tämä strateginen taso sitten monesti on, niin ennen kaikkea sitä, että rakennetaan koordinaatiota, yhteistä tiedonvaihtoa, visiointia ja toimien yhteistä suuntaamista. Ja sitten taas operatiivisella tasolla tartutaan niihin kupliviin teemoihin nopeasti ja kootaan ajatuksia, miten näissä päästään eteenpäin. Ja se, että mikään tällainen ekosysteemi ei toimi ilman, että sitä jollakin tavalla sitä yhteistyötä fasilitoidaan tai viedään eteenpäin. Niin kuin joko yksittäisen toimijan niin kuin eteenpäin viemänä tai sitten jaetusti. Ja tästä päästään vielä ehkä siihen viimeiseen pointtiin, ennen kuin päästetään Leena kertomaan tuolta Jyväskylästä terveisiä, niin tämä huomio, että ekosysteemi ei välttämättä tarvitse yksittäistä johtajaa, mutta se tarvitsee sitä yhteistyötä vahvistavaa johtajuutta ja fasilitointia. Ja tällöin pitää löytää näihin kysymyksiin vastauksia, että miksi sitä yhteistyötä kannattaa tehdä laajemmin, ketkä pitäisi olla mukana ja mikä se yhteistyön fokus on. Ja ennen kaikkea niitä malleja hiomalla, että miten toimitaan. Ehkä yksi malli ei sovi kaikille tässäkään, vaan niitä erityyppisiä rakenteita on mietittävä aina sen teeman ja tavoitteen näkökulmasta. Ja sitten ennen kaikkea ehkä se, että mitä hyötyä siitä yhteisestä toiminnasta on eri osapuolelle. Se on pyrittävä hyvin yksinkertaisesti purkamaan auki ja konkretisoimaan ne hyödyt. Ja tässä on vielä tällä kaaviokuvalla tuolta Click Innovationin puolelta hyvä esitystapa siitä, että mitä se rakentaminen edellyttää vähän eri vaiheissa, eli tällaisiin vaiheisiin, kun tutki, rakenna ja kasvata. On aika hyvin tunnistettu sellaisia niin kuin ydintehtäviä, mitä sitten se ekosysteemimäinen tekeminen edellyttää. Ja näihin on ihan toki tarjolla olevia työkaluja sitten vähän hahmottamaan, minkälaisilla työkaluilla siinä voidaan sitä yhteistyötä viedä eteenpäin ja tunnistaa paremmin tällaista monitoimisen yhteistyötavoitteita ja päästä asioissa eteenpäin. Mutta ehkä tämä vielä vaan sellaisena loppuun virikkeenä, että sitten kun mennään yhä tarkemmin siihen oman organisaation näkökulmaan, niin vielä tulee aika monta asiaa konkretisoitavaksi tarkemmin, eli ehkä nämä kysymyksiin vastaukset on tärkeä kirkastaa sekä yksittäisen organisaation näkökulmasta, mutta myöskin sen yhteisen tekemisen näkökulmasta. Ja nyt, että jää vielä aikaa keskustelulle, niin Minä kiitän tämän pohjustuspuheenvuoron osalta ja päästetään Leena ääneen. Kiitos. Jaan täältä esityksen. Hetkinen. Näkyykö nyt diat, ettei näy mun työpöytä? Näkyy dia, joo. No niin, hyvä. Yes, eli kiitos. Kiitos puheenvuorosta ja kutsusta. Mä oon tosiaan meillä Jyväskylän kaupungilla ekosysteemityön projektisuunnittelijana ollut nyt vajaan vuoden, eli vielä aika tuore tapaus ekosysteemityöhön hyppääjänä, aiemmin ollut tuolla tutkimuspuolella. Ja mun työpöydälleni meillä erityisesti nyt kuuluu tämä vaikuttavuus. Et me ollaan Jyväskylässä haluttu aika paljon laittaa paukkuja myöskin siihen vaikuttavuuteen ja vaikuttavuuden seurantaan, ja sen niin kuin kehittämiseen ja miettimiseen, että no millä tavalla me sitä todennetaan ja millä tavalla me perustellaan meidän
meidän toimintaa myöskin sen vaikuttavuuden kautta. Ja meillä on Jyväskylässä siis kaksi kärkiteemaa tässä meidän ekosysteemissä, eli liikuntaterveys, hyvinvointi ja sitten uudistuva teollisuus. Ja näillä kahdella kärjellä on sitten omat ohjelmapäällikkönsä Nina Rautiainen ja Timo Harju, jotka sitten on omien kärkiensä pääliidaajat ja sitten visioi ja johtaa tätä meidän molempien ekosysteemikärkien toimintaa eteenpäin tällä ekosysteemikaudella. Ja tässä näkyy meidän molempien ekosysteemikärkien ekosysteemit oikeastaan. Eli tuolla vasemmalla meillä on liikuntaterveys, hyvinvointi ja oikealla sitten uudistuva teollisuus ja keskellä on sitten meidän yhteistyökumppanit. Et me aina yritetään vähän itsellemmekin visioida tätä, että ketä kaikkia meillä on tässä mukana, ketä kaikkia me yritetään tällä meidän ekosysteemityöllä tavoittaa ylipäätään ja sitten me kootaan itsellemmekin kuvainnolliseksi sitä, että näitä kaikkia meidän pitäisi oikeasti yrittää niin kuin tässä meidän työssä boostata eteenpäin molemmilla kärjillä. Ja se, miksi me tehdään tätä, on toki toi meidän yhteinen tavoite, päämäärä ja yhteinen tavoite siitä TK-investointien kasvusta sinne 4% BKT:stä, joka sitten ohjaa tätä meidän koko ekosysteemityötä ja toisaalta on myös pohjana sille meidän vaikuttavuudelle, että jos meillä on tämmöinen yhteinen tavoite, niin mitä kaikkea toimintoja ja toimia ja niitä polkuja me luodaan päästäksemme tuohon meidän yhteiseen päämäärään. No miten meillä on sitten Jyväskylässä ylipäätään tätä meidän ekosysteemityötä viety eteenpäin, niin meillä on ollut ennen tätä nykyistä hankekautta, niin ensimmäisenä meillä on ollut tämä ekosysteemityön valmisteluvaihe, jonka aikana sitten on tehty tämä ekosysteemisopimus. Sitten me ollaan silloin toteutettu jo alun perin myös meidän työstä vaikuttavuusraportti, jossa me ollaan sitten saatu määriteltyä meidän omia tämmöisiä KPI, eli key product, mitä me halutaan niin kuin seurata meidän omalla alueella, että miten me päästäisiin sinne meidän vaikuttavuustavoitteisiin. Mä näytän niitä vielä tuossa kohta. Nyt me koetaan, että me ollaan tuossa projektiportfolion toteutusvaiheessa, jossa me ollaan sitten hankkeistettu tämä meidän toiminta. Ja näytän kohta tuosta meidän hankepiirakkaakin. Eli hankkeella me pyritään vaikuttamaan niihin meidän kahteen kärkeen ja oikeastaan koko meidän hankepiirakka tällä hetkellä linkittyy sit näihin meidän ekosysteemikärkiin. Vaikuttavuuden osalta me ollaan tuolla keskellä tuossa tiedolla johtamisessa. Me yritetään kovasti tällä hetkellä luoda systeemejä, millä me saataisiin koko ajan automaattisemmin ja näkyvämmin seurattua sitä meidän työtä ja mihin se johtaa ja mitä siitä seuraa, mitä me tehdään. Eli me ollaan tähän pistetty aika paljon tällä hetkellä paukkuja ja resursseja. Ja siitäkin näytän kohta, että missä sen kanssa mennään. Sitten me ajatellaan, että tuolla 25-27 on sitten aika tuolle meidän toiminnan oikeasti juurruttamiselle ja sellaiselle maailman muuttamiselle. Et kun me nyt tässä toteutusvaiheessa luodaan ne systeemit, niin sitten seuraavat vuodet me saadaan oikeasti tehdä töitä sen kanssa, että ne uudet toimintamallit ja uudet yhteistyöt jää sitten sinne oikeastikin elämäänkin. No sitten me ollaan nostettu tuonne oikeaan alakulmaan vielä tämmöiset meidän kutsumat hunajapurkit. Eli me ajatellaan, että meidän pitää ekosysteemityössä pystyä kuitenkin myöskin reagoimaan tämmöisiin toimintaympäristön muutoksiin. Eli esimerkiksi nyt tuolla on mainittuna NATO, eli Suomen NATO-jäsenyys, niin meillä on siihen liittyen lähtenyt nyt liikkeelle tämmöinen arvoverkkotyö, missä me kootaan sitten Keski-Suomen yrityksiä yhteen miettimään meidän yhteistä tarjoamaa, miten me voitaisiin taas sitten Keski-Suomen yritysten kanssa saada kasvua sieltä NATO-jäsenyyden
myötä. Ja samoin nämä kolme muuta teemaa, mitkä tuossa on hyte ja vety ja kuitu, niin samalla ajatuksella, että me halutaan pystyä tässä myöskin reagoimaan näihin ulkopuolelta tuleviin uusiin haasteisiin ja miten meidän yritykset voisivat niissä sitten hyötyä. No, tässä on sieltä meidän valmisteluvaiheesta vähän koottuja ekosysteemityön tuloksia. Eli tämä on niinku semmoinen meidän oma baseline ollut siinä alkuvaiheessa, että voitaisiko me näistä lähteä nyt sitten eteenpäin ja miten nämä muuttuu, nämä lukemat sitten meidän ekosysteemityön matkan varrella. No sitten meidän itse toimenpiteistä saadaksemme sitä vaikuttavuutta aikaa. No ensinnäkin rahoitus toki mahdollistaa kaiken vaikuttavuuden. Eli me ollaan Jyväskylässä onnistuttu ihan mukavasti innokaupunkien joukossa kotiuttaan tuota rahoitusta. Ja sitten tuolla on ympyröitynä oikealla noita muutama meidän isoin hanke, mitä sitten on päässyt tuonne isoimpien rahoitettujen hankkeiden joukkoon. Ja tässä on nyt sitten meidän ekosysteemikärkiin linkittyvät kaikki hankkeet. Nämä tokikaan kaikki ei ole meidän kaupungin yksikön vetämiä, vaan sitten täällä on myös meidän kumppaneiden Jyväskylän yliopiston ja yritystehtaan hankkeita myöskin. Mutta me ollaan näissä kaikissa vahvasti mukana vähintäänkin ohjausryhmätyöskentelyllä ja ollaan myöskin alettu tässä koota koko tätä meidän hanketoimijapiirakkaa sillä tavalla yhteen, että me ollaan sovittu järjestävämme 2 kertaa vuodessa hanketoimijoille tämmöisiä yhteisiä kokoontumisia, jos me sitten vielä yhteisesti kokoonnutaan miettimään tätä meidän hankepiirakan alueellista vaikuttavuutta ja mitä me oikeasti yhdessä halutaan saada näillä meidän rahoitetuilla hankkeilla aikaan Keski-Suomessa. Ja tähän liittyen me ollaan ruvettu yhdessä sit hanketoimijoiden kanssa pureskelemaan tätä innokaupunkien omaa vaikuttavuusmallia. Ja me ollaan täältä nyt laitettu tuonne tämmöisiä tikkoja, eli rasteja tuonne ruutuihin tikkataulumaisesti. Hankkeiden projektipäälliköt on siellä miettineet, että mihin kukin hanke tähtää toiminnallaan, ja sitten laittanut sen omansa tänne tikkatauluun, niin meille syntyy vähän kuvaa siitä, että okei, tämmöisiä hankkeita me tehdään, ja täällä tonne ne meidän vaikutukset painottuu täällä meidän tekemisessä. Tämä on vielä työstövaiheessa, mutta tämä on nyt tämmöinen ensimmäinen versio tästä, mitä ollaan nyt lähdetty viemään sitten yhdessä eteenpäin, saadaksemme myöskin itsellemme kokonaiskuvaa ja yhteistä kokonaiskuvaa siitä, että tätä me tehdään ja tämä on meidän toiminnan vaikuttavuus. No sitten näistä hankkeista on vielä kerätty meillä yhdessä nämä top 5 indikaattorit, joihin sitten meidän hankkeista suurin osa pyrkii saamaan tuloksia aikaan. No sitten meillä on meidän ekosysteemissä myöskin yritysten kasvua tukevia ohjelmakonsepteja. Eli meillä on International Venture Academy, sitten on Seed Village ja Digital Health ja Investor Day. Eli nämä on tämmöisiä yrityksille erilaisia sparraus- ja kasvuohjelmia, joita me sitten ollaan yhdessä kumppaneiden kanssa järjestetty. Ja näistäkin me toki toivotaan semmoisia vipuja yrityksille, jossa he saa vähintäänkin uusia verkostoja, mutta sitten toisaalta ihan toivomme, että onnistuvat sitten kotiuttamaan myös sijoituksia ja sitten ihan osaamispääomaa, ja että me voitaisiin olla heitä näiden tapahtumien ja ohjelmien kautta tukemassa heidän kasvumatkallaan. Ja siitä ehkä nyt vaan yhtenä esimerkkinä me nostettiin tuonne toi Scion Games, joka on meidän paikallinen yritys, joka on sitten ollut meillä useassa meidän ohjelmassa mukana vuosien varrella. Ja nyt ovat sitten lanseeranneet tämän Takedan kanssa yhteistyön
yhteistyön Saksassa, joka on tosi, tosi hieno juttu. Tokikaan me ei voida tietenkään sanoa, että tämä on vain meidän ansiota, meidän ekosysteemityön ansiota, niin kuin Valterikin tuossa esityksessään, että se mainitsi, että sen niin kuin, oikeasti ekosysteemityön vaikutus on todella vaikea sinne niin kuin, todentaa sinne matkan varrelle, mutta että me voidaan sanoa olemme matkassa mukana näillä meidän eri tukevilla toiminnoilla. No sit kun puhuin tuosta meidän omasta arvioinnista, joka me ollaan tosiaan tehty silloin jo valmisteluvaiheessa ja vähän haarukoitu, että millä me voitaisiin seurata tätä meidän omaa vaikuttavuutta, niin tässä näkyy nyt meidän omat KPI:t ja sit muut mittarit, millä me haluttaisiin seurata meidän ekosysteemityön etenemistä. Ja me näihin tosiaan ollaan tällä hetkellä nyt kehittämässä erilaisia menetelmiä seurata näitä, että osa saadaan tuolta Tilastokeskuksesta ja muualta, mutta osa vaatii ihan omaa tiedonkeruuta ja excelöintiä ja automatisointia, niin sitä me tällä hetkellä kovasti kehitetään, että kuinka me saataisiin kaikki tämä näkyväksi sit esimerkiksi sinne TEMin väliarvioon, mikä meitä odottaa sitten ekosysteemityössä. Ja tähän kehittämistyöhön liittyy myös nämä meidän tilannekuvat, eli me halutaan saada näkyväksi tänne myöskin lukujen valossa tämmöiset raportit, ja sitten noista meidän äskeisistä KPI:istä, niin me toivotaan luovamme tämmöiset tilannekuvat, josta me voidaan sit itse oikeasti seurata, miten se meidän vaikuttavuus meidän alueen elinvoimaan, miten se etenee. No mitä oppeja vaikuttavuuden näkökulmasta? Komppaan Valterin puheenvuoroa siinä, että äärimmäisen vaikea teema on vaikuttavuus. Noin niin kuin osoittaa, että onko se juuri ekosysteemityön vaikutus vai joku muu systeeminen vaikutus siellä matkan varrella, mitä on saatu aikaan. Mutta ehkä siinä helpottaa se, että no toisaalta se päämäärä on kuitenkin yhteinen, se TKI-investointien kasvu, niin jos me vaan siihen päästään, niin ei kai sillä ole väliä sitten kuitenkaan, että kenen ansiota se missäkin kohtaa on, mutta että kunhan aina muistaa itse, että se päämäärä on kuitenkin yhteinen. No, vaikuttavuus edellyttää paljon valintoja ja rajoitteiden hyväksymistä, eli kaikkea ei voi aina mitata ja kaikkea ei voi aina todentaa, eikä me tiedetä, että mitä olisi tapahtunut, jos me ei oltaisi oltu siellä välissä tekemässä omia toimintojamme, että olisiko silti asiat menneet tiettyyn suuntaan. Mutta toki me taas halutaan uskoa siihen, että sillä meidänkin toiminnalla siinä matkan varrella on positiivinen vaikutus. No sitten tarvitaan monipuolinen repertuaari siihen, mitä tehdään, eli just sitä ihan datan keräämistä omasta toiminnasta ja analyysiä, ja sitten toisaalta tarinan kerrontaa ja sitä tarinallistamista siitä vaikuttavuuspolusta, että mitä siellä matkan varrella tapahtuu. No se, mikä meidän mielestä tästä tekee haastavan aiheen myöskin, että tähän myöskin vaikuttavuuden seurantaan tulisi sitouttaa aika laajasti ihmisiä, jotta siinä onnistuttaisiin ja että se olisi oikeasti vakuuttavaa se vaikuttavuustyö ja sen myöskin NS-mittaustulokset. Eli se ei voi olla vain yhden ihmisen harteilla, vaan siihen pitäisi olla sitoutunut aika laajan ekosysteemijoukon, että sitä oikeasti koko ajan kirjattaisiin tavallaan ylös ja todennettaisiin sitä työtä, mitä tehdään. No sitten tässä vaihtelee myös pitkäjänteinen systemaattinen työ ja sitten ne kokeilut, mitä me ollaan yritetty sit tässä meidän toiminnassa tehdä sillä, että tartutaan niihin toimintaympäristön muutoksiin, että no nyt tulee NATO-jäsenyys, mitäs me tällä tehdään, niin tartutaan niihin tilaisuuksiin, mitä tulee, ennakkoluulottomasti, mutta sitten toisaalta myöskin tehdään sitä pitkäaikaista systemaattista työtä, että meillä on ne valitut kärjet ja niiden mukaan
tai niiden pohjalta mennään kohti sitä yhteistä tavoitetta. Ja oman toimintastrategian mukaan sit kuitenkin pitkässä juoksussa. Ja ehkä viimeisenä se, että vaikuttavuustyössä se pohjatyö on tärkeää, että kun kuitenkin vaikuttavuutta tarkastellaan suhteessa aikaan, niin että siellä ajan myötä myöskin sitä tietoa siitä tekemisestä kertyisi ja pystyisi vertailemaan, että sä pystyt niinku sit pitkän ajan jälkeen toisaalta vielä katsomaan taaksepäin, että tuolla tapahtui tota, joka johti tähän, ja nyt me olemme tässä pisteessä. Joo, kiitos. Tämä oli tämmöinen lyhyt katsaus meidän vaikuttavuustyöpöytään Jyväskylässä. Kiitos kovasti, Leena. Nämä oli mielenkiintoista kuulla. Jyväskylässä tapahtuu paljon mielenkiintoisia asioita vähän samoissa teemoissa, myöskin vaikka tuon teollisuuden uudistamisen parissa, mitä täällä Etelä-Pohjanmaallakin, ja myöskin just noin, mitä nostit tuon NATO ja vaikka kyberturvallisuuden näkökulma, mikä on Jyväskylässä Keski-Suomessa vahva, ja tämä terveysliikuntateema. Yksi nousi ainakin kysymys vielä esille, että miten tätä yhteistä tavoitetta siellä on rakennettu yhdessä yritysten kanssa näissä teemoissa, kun sanoit, että se oli hyvä nosto siitä, että tietysti tarvitaan ensin kärjet, että voidaan lähteä kokoamaan niitä yhteisiä tavoitteita, mutta tuliko tähän vielä? Miten sitä yhteistä tavoitetta tai näitä yrityksiä on vielä houkuteltu näihin vielä yhteisiin tekemisiin mukaan? No se on meillä aika tämmöisen pitkän työn tulos, eli meidän ohjelmapäälliköt on tehnyt tätä työtä jo useiden vuosien ajan, että heidän verkostojensa kautta oikeastaan meidän yritykset on sit saatu tähän meidän toimintaa sitoutettua, mutta just se, että meillä on esimerkiksi liikuntaterveyshyvinvointiteemassa, niin meillä on myöskin kaupunkina pitkät perinteet, että kun meillä on ainut liikuntatieteellinen tiedekunta, niin sitä kautta meidän on aika sillain helppoakin perustella sen alan yrityksille ja saada heitä sitoutumaan meidän toimintaan mukaan. Et kun me koetaan olevamme liikuntapääkaupunki, niin sit meidän on helppo saada yhteiseen asiaan sillä tavalla yrityksiä mukaan. Ja sitten toisaalta se, että kyllä me kovasti aina pyritään olemaan yritysten asialla myöskin. Että me halutaan, että meidän toiminnan keskiössä on sitten ne yritykset. Niin sitä kautta ehkä ajattelisin, että ollaan näille meidän kärjille saatu yrityksiä myöskin mukaan. Joo, tärkeitä pointteja. Juuri tietysti tuossa monessa kohdassa tuli tuo pitkäjänteinen työ, mitä näiden äärellä tietysti aina vaatii, että mikään ei synny ihan tyhjästä. Tuosta käytiin kanssa edellisissä webinaareissa tätä läpi. Tuolla on hyviä huomioita toki tuonne Screenion puolelle vielä voi kanssa kysyä sekä tässä ihan mikkiä availemalla, laittamalla Teamsin chattikenttään tai tuonne Screenion puolelle kysymyksiä. Haluaako joku esittää joko Leenalle tai sitten tästä puheenvuorosta vielä kysymystä, kommenttia? Tampereelta ProAgria yrityspalveluverkostosta tulee yksi kysymys. Kuinka monessa kaupungissa tehdään tätä ekosysteemityötä? Onko teillä käsitys siitä? Mun kuvien seudulla. Onko tämä ihan täysin valtakunnallista laajaa toimintaa jo? Kuulitteko kysymyksen? Joo, mä voin täältä Seinäjoelta vaikka vastata tuohon. Eli tässä Innokaupunkiverkostossa, eli tässä ekosysteemisopimusmenettelyn piirissä on 16 kaupunkia tai seutua, että me esim. Seinäjoelta ollaan niin kuin Seinäjokena. Mutta että vaikkapa tuolta pääkaupunkiseudulta, niin siellä on Helsinki, Vantaa, Espoo. Ja sitten taitaa muillakin alueilla olla niin, että on useampaa kaupunkia tai kuntaa siinä mukana. Kyllä. Laajaa toimintaa. Mulla olisi kysymys niistä mittareista vielä. Key product indicators, niin oletteko siellä Jyväskylän esimerkistä oikeastaan, koska te olette niitä mittareita luoneet ja kauanko te olette seuranneet niitä? Joo, eli me ollaan luotu nämä mittarit tämmöisessä kehittävässä auditoinnissa noin vuosi sitten. Ja ne on olleet meillä olemassa ja siitä lähtien me ollaan oikeastaan sit koetettu
koitettu saada näille mittareille mittaukset. Eli me ei olla vielä niitä, tai olemme seuranneet, mutta me ei olla vielä ns. Vedetty yhteen tuloksia, että missä kohtaa. Et meillä on tällä hetkellä, nyt vuosi ollaan kehitetty niitä meidän mittareita, että kuinka me niitä lähdettäisiin automatisoimaan. Onko teillä visio siitä, kuinka te tulette sitten vuosia tästä eteenpäin niitä seuraamaan ja rahoituksista, miten se on mahdollista? Aina pystyy luomaan mittareita muutaman vuoden seuraamaan, kun on selkeän tämä innokaupunkiverkostojen spesiaalirahoitus siellä takana nyt, mutta kaikilla ekosysteemillähän ei ole mitään erityistä. Rahoitusjärjestelmällä on teillä visio siitä, kuinka niitä seurataan vielä 10 vuoden ja 20 vuodenkin päästä? No valitettavasti ei ole vielä sinne asti visiota. Toivon, että sellainenkin meille vielä tässä meidän ylipäätään strategiatyössä luodaan, että saataisiin oikeasti sinne niin kuin oikeasti vaikuttavuusvuosien päähän sitä systematisoitua, kuinka me niitä mittaroidaan. Tällä hetkellä meillä on suunnitelma sinne meidän ekosysteemisopimuksen päättymiseen tai ekosysteemisopimuskaudelle, eli vuoteen 2027 asti. Joo, kyllä. Siinä kerkiä vielä miettimään sitä tulevaisuutta. Mutta se on hienoa sitten 20 vuoden päästä, kun se käyrä on piirtynyt siinä sen mittaamisen myötä, niin näkee siitä, että osaa tehdä niitä liikkeitä sen ekosysteemiyhteistyön kehittämiseksi, jos pystyy mittaamaan sillä pitkäjänteisesti. Kyllä, ehdottomasti. Hyvä pointti. Meillä on täällä chatissa kysymys, että millainen fasilitointi kautta johtajuus Jyväskylän ekosysteemeissä on ja millainen rooli Business Jyväskylällä on tässä? Joo, eli Business Jyväskylä on osa Jyväskylän kaupunkiorganisaatiota ja työ- ja elinkeinopalveluita. Ja tämä ekosysteemisopimuksen toteuttaminen on annettu sit meidän työ- ja elinkeinopalveluyksikölle ja sen osana Business Jyväskylälle. Eli meillä on tämmöinen erillinen ekosysteemisopimusta toteuttava tiimi sitten Business Jyväskylän sisällä. Eli se on sitä ekosysteemisopimusta niin kuin ikään kuin koordinoiva, mutta miten sitten näissä niin kuin ekosysteemeissä, mitkä teillä on siellä tunnistettu, niin miten niissä, onko niissä jo johtajuus vai? No, kyllä me ajatellaan, että meidän molempien ekosysteemikärkien ohjelmapäälliköt, eli Nina ja Timo, jotka liidaa sitä oman kärkeensä ekosysteemiä, niin he on ikään kuin siinä niin kuin johtajan paikalla, mutta sitten kuitenkin se johtajuus on sellaista jaettua, että se on sekä meidän omien korkeakoulujen että meidän päässä, että sitten myöskin niiden veturiyritysten päässä se ekosysteemityön niin kuin toiminnallinen johtaminen. Täältä tulee vielä kysymys Kymenlaaksosta. Vai Etelä-Suomesta? Me proakeina tietysti me toimitaan aina kaikkien maaseudulla, maatilojen ja maaseutuyrittäjän kanssa. Ja nyt tietysti tässä tuli esiin, en tule tarkkaan tunne Business Jyväskylän kaksi kuinka monta kuntaa mukana myös lähiseudun kuntia. Se on vaan pelkästään Jyväskylän kaupunki. Mutta tässä kun katsotaan esityksen, niin tavallaan kaikus, että missä täällä näkyy se maaseutu, kun Jyväskylä on tosi vahvaa metsätalousaluetta, metsäteollisuusaluetta, ja vahvaa maatalouttakin, niin miten se näkyy tässä teidän toiminnassa? Joo, kyllä me ajatellaan, että meidän toiminta vaikuttaa koko Keski-Suomen alueella. Että me ei rajata meitä vain Jyväskylään, vaan ihan koko Keski-Suomen alueella. Ja varsinkin sit tuolla uudistuvan teollisuuden puolella, niin paljon yritetään saada niitä myöskin metsäteollisuuden yrityksiä sinne meidän ekosysteemitoimiin mukaan. Mutta maataloutta, maaseutuyrittäjyyttä, jos mä ajattelen, että siellä on paljon toimintaa, niin ja maataloudessa kuitenkin ja maaseudulla niin tehdään kehittämistyötä, on hankerahoituksia, tuotekehitystyötä, kansainvälistymistä ja muuta. Niin mä ajattelen, ja vaikuttaa maakuntastrategioihin niin aika vahvasti niin kuin alkutuotannon osuus, mikä nyt ei ihan suoraan löytynyt tästä. Siellä ei, kun katsoin niitä yhteistyökumppaniverkostoja, niin ei suorastaan näkynyt ollenkaan. Mm.
Toi on hyvä kommentti, ja sinne päin meidän pitää varmasti vielä niin kuin meidänkin ekosysteemityössä lähteä, varsinkin siellä uudistuvan teollisuuden puolella. Ja sittenhän meillä on jonkin verran yhteistyötä meidän ammattikorkeakoulun kanssa, jossa sitten on tämä BioPaavo, BioBoosters-ohjelma on sitten maatalouden alan yritysten vauhdittamiseen. Joo, ja pelkästään ei metsä, myös se elintarviketeollisuus, niin se on hyvin kyllä, mikä kannattaa eri ottaa huomioon. Kyllä. Tässä tietenkin kyse on Innokaupunkiverkoston webinaarista, niin olen ymmärtänyt, että Seinäjoki on ainoa, jolla elintarvike on niin tässä ytimessä, eikö niin, Hanne-Mari? Joo, kyllä. Tuonne naputtelin jo joulukuisten aamukahvien päivämäärää ja linkkejä tuonne chattiin. Mutta kyllä juurikin näin, Seinäjoki on ainut, jolla se on ihan suoraan niin kuin strategisena valintana ja kärkenä. Että osalla kaupungeista sitten toki siellä niin kuin sen valitun teeman alla jotenkin näkyy jollakin tavoin. Mutta ihan suoraan strategisena valintana niin meillä. Niin, ja sitten tosiaan kun tuli esiin se sana NATO, ja tavallaan miten se voi hyödyntää sitä ihan toistepäin, voi ajatella myös, että on Ukrainan sota ja se kriisi, ja se omavaraisuus, mistä heti lähti meidän koko kansallisesti keskustelemaan, että millä turvataan kotimainen elintarviketuotanto. Kyllä, joo, ja itse asiassa siellä NATO-arvoverkko-hahmottelussa meillä onkin lähtenyt keskustelut käyntiin, että pitäisikö meillä siellä olla sitten sen arvoverkko-teeman yhtenä kärkenä sitten omavaraisuus ja niin kuin, kaikkinensa. Hyvä nosto, kyllä. Joo, kiitoksia. Kiitoksia, tosi hyviä huomioita ja kommentteja. Ja tuosta ruokateemasta varmasti kuullaan. Se on hyvä, että se on Seinäjoella nostettu, koska kyllä myöskin vaikka tuossa viime viikolla Uudenmaan toimijoiden kanssa keskustellessa, niin sielläkin haluttaisiin vaikka tätä ruokateemaa kovasti nostaa. Sen merkitys kasvaa tietysti ehkä siinä vähän toimiala esimerkki siitä, että ehkä tällaista ekosysteemästä ajattelua on vielä vasta aluillaan monilta osin, ja sitä tarvii myöskin sitten vähän tuuppia eteenpäin vähän eri näkökulmista, että asiat lähtee rakentumaan. Mutta tämä oli hyvä, kun esittelit, Leena, näitä, miten Jyväskylässä oli rakennettu, ja toi niin kuin eri toimijoiden rooli, ja mikä business Jyväskylällä on varmasti tässä tilanteessa, niin muuttuu varmaan jatkossa, ja se, että varmaan juuri tämä niin kuin matkan varrella näiden ekosysteemien eläminen on se, missä pitää olla juuri korvat herkällä, niin kuin teilläkin vaikka tuohon NATO-teemaan tarttuminen, niin oli hyvä, että nostit sen esille, mutta meillä mennään jo yli aikaa varmaan, Hanne-Mari, sen takia tuoltakin vielä nosti että niin kuin työ näiden äärellä jatkuu ja aamukahveja on tulossa. Omalta puolelta iso kiitos tästä kolmen webinaarisarjasta ja aktiivista keskustelusta. Tuonne voi edelleenkin Screenionkin puolelle jättää terveisiä ja kysymyksiä. Palataan niihin toki jälkikäteen, jos tarve on. Mutta vielä Hanne-Marille loppusana. Kyllä, kiitos. Kiitos Leenalle Jyväskylän vaikuttavuustyön esittelystä. Tosi mielenkiintoista ja paljon benchmarkattavaa meille. Ja kiitos tosi paljon Valtterille, kun olet ollut fasilitoimassa tätä keskustelua ja tuonut meille paljon uutta tietoa, ja varmasti sitten keväällä jatketaan. Ja meillähän tämä klinikkasarja oli tosiaan osa tällaista ekosysteemikyvykkyysvalmennuskokonaisuutta, mihin liittyy paljon monenlaista tekemistä ja asiaa. Muun muassa eilen meiltä kävi joukko tutustumassa tuonne Mirkan ympärille rakentuneeseen kärkihankkeeseen, ja meillä oli siellä yrityksiä mukana, ja keväällä järjestetään varmasti opintomatkaa, ja tiedä vaikka tultaisiin Jyväskylään käymäänkin. Tervetuloa. Mutta kiitos kaikille, ja mukavaa joulun odotusta varmasti, näin voidaan jo sanoa. Kiitoksia. Kiitoksia, mukavaa joulun odotusta. Moi moi. Kiitos Tampereen katsomosta myös. Kiitos teille.